Morjesta. Olisi Mönkiästä luvassa videota nyt pitkästä aikaa. Elikkä tämä on se Rally USA 250 ATV 229-kuutioinen Mönkiä. Elikkä mä oon tähän tehnyt kaiken näköistä kaasarivaihdoa isompaa ja sun muuta pientä aikaisemmin. Nyt, ja tähän tuli tuo korotuskin tuonne eteen, eli tässä oli se ongelma, että tuo perä oli huomattavasti korkeammalla kuin keula, niin nyt ne on samalla tasolla. En tiedä huomaako tästä, mutta nyt tuo on periaatteessa suora tuo. On tuo mun lumiaura tuolla vähän nyt keulaa laskee alaspäin, mutta tuo on nyt käytännössä suoras nyt tämä Mönkiä, niin on ehkä huonompi ajaa, mutta maavaraa älyttömästi enemmän. Ja tänne tuli nämä jatkot tänne mun lumiauraan myöskin. Hyvin on toiminut näin. Mutta tosiaan mä päivitin tähän nuo renkaat nyt. Tässä oli ennen 10-tuumaiset 2.2 korkeat renkaat. Ja nämä on nyt 12-tuumaiset. Ja nämä on 25 tuumaa korkeat, eli ne on 3 tuumaa korkeammat. Maavaraa tuli noin 5 senttiä tähän lisää. Eli tässä on nyt aika hyvin tätä maavaraa jo. Ei nyt käynyt ihan joka paikkaan pääse, mutta silti. Mutta aika hyvin pääsee kumminkin jo. Tämä on aika lailla maksimikoko niin rengastuksessa, minkä tähän saa. Ja tuolla nyt ei hirveästi ole tilaa. Yhtä joko isompi, 2,6 tuumaa tähän menisi vielä, mä mittailin. Niin menisi justiin tähän vielä. Mä tähän öljyt tähän vaihoin vähän aikaa sitten ja nuo peräöljyt tonne vaihoin. Ja sun muuta pikkuhuoltoa on tähän tehnyt. Ja nyt viimeisenä päivityksenä tuli tämä mun suunnanvaihtaja tähän. Elikkä näissä on sellainen ongelma, että näissä on tuo suunnanvaihtaja on tuossa. Tossa noin. Ja tässä on semmoinen ongelma, että vaikka tätä kuinka säätää tätä säätöä, tässä on tommonen säätö, mitä pystyy tekemään tai säätämään, mutta se ei riitä tuo säätövara, koska tää menee väljäksi täältä. Menee nämä pärjät täältä väljiksi ja sitten tämä osa menee täältä väljäksi. Täällä on tällaiset osat sun muuta. Mä purin sen kokonaan ja kaiken näköistä pikkuhilvettä tästä tuli. Tuo oli niin kuin aivan väljä, että tässä oli se ongelma, että tämä joko... Oho, on näköjään kiristää noita. Täällä on kiristää. Elikkä tämä joko pysyy, tuon sääti kunnolla, niin tämä joko pysyy koko ajan, kun laittoi eteenpäin vetämään, tai sitten koko ajan taaksepäin. Ja siellä toinen oli semmoinen, että se välillä pomppasi pois. Koska se säätö, minkä tällä pystyy tässä vivulla tekemään, se oli liian lyhkäinen, koska se oli mennyt väljäksi tämä joko systeemi. Jos mä tämän olisin uusinut tästä näin, niin tämä olisi tullut varmaan täysin kuntoon tää näin, mutta mä tein tähän vähän tämmöisen paremman systeemi, koska sehän oli täällä tosi hankalas paikkaa tuo suunnanvaihtaja. Ja kun mä tässä nyt näin istun, niin mun piti aina tänne mennä tosi alas ja täältä vaihtaa se suunta. Ja varsinkin jos noita lumihommia teki, niin käytännössä sä oot koko ajan täällä näin, tänne kurottamassa. No mä tein nyt tähän tämmöisen vähän helpomman systeemi. Eikä se on niin kuin näin tässä nyt. Laitetaan tämä käyntiin. Pysyykö se käynnissä? Laittaa vähän ryyppiä. Juu, eli tässä oli sellainen ärsyttävä homma just se, että aina piti tänne kumartua tänne ihan alas ja oli vähän niin rasittavaa hommaa, mutta nyt tää on vähän niinku parempi. Elikkä nyt tämä on eteenpäin ja taaksepäin. Ja mä nyt tätä on tässä nyt vähän jo patentoinut, tai aika paljonkin, niin näissä uusimmissa on tämä samanlainen. Tää samanlainen systeemi, tämmönen näin, parempi vipu
Mutta näissä vanhoissa on tuommoinen lyhkänen surkea, millä ei niinku tee kyllä yhtään mitään. Tämä on niinku huomattavasti parempi nyt tämä systeemi, kun vertaa tuohon alkuperäiseen hommaan. Mutta tosiaan näissä uudemmissa tämä on korjattu, eikä niissä on samanlainen tällainen systeemi sitten. Tähän siis olisi saanut semmoista uudemman rallyn alkuperäistä, mikä on vähän niinku tän tyylinen tämmönen vipu tässä ja tämmöistä suunnanvaihtajaa. Ja se olisi mennyt tähän ihan suoraan. Siinä on täysin samat kiinnikkeet sun muuta mä katsoin, mutta se olisi maksanut ulkomailla 150, en tiedä paljon Suomessa sitten olisi maksanut. Että se olisi voinut tulla aika kalliiksi kumminkin tuo noin, niin no tämä ei maksanut käytännössä mitään. Mä nyt vähän näytän paremmin tätä näin. Mä pistän sitä tästä rallyn omasta, mä pistän sitä kuvaa ja vaikka linkinkin, jos mä löydän jostakin, että millainen se on. Mutta juu, katsotaan tätä vähän tarkemmin tätä systeemiä. Elikkä mä käytin tätä jalkaa tästä alkuperäisestä. En tiedä huomaatteko tai näettekö miten hyvin. Elikkä mä käytin sen jalan tästä. Sitten, että mihinkä tää tulee kiinni tämä tanko, niin mä hitsasin siihen tämän mun tangon kiinni tän. Tässä nyt näkyy, jos saatte selvää. Eli tää tanko on tässä niin kuin tässä kiinni nyt. Mä otin tohon sen verran vaan väliä, että tohon sai ton sokan laitettua vielä kiinni. Sitten mä vääntin tohon tommosen tangon suurin piirtein järkevästi. Miten nyt saa järkevästi tohon laitettua, niin tuohon tein. Ja tässä nyt oli sellainen ongelma, kun mä sain tämän valmiiksi, että tämä oli aivan liian löysä tämä. Koska sen tavallaan tämä akseli, mikä täällä on, se pystyi pyörimään tuolla ihan vapaasti. No mä sen fiksasin ton ongelman. Mä näytän kohta, mitä mä sen tein, tai selitän. Mutta nyt tämä ei vahingossa pomppaa vaihteelta pois. Koska tässä oli semmoinen ongelma, kun mä testasin, että kun tämä oli ihan niin kuin löysästi tämä tässä näin kiinni, niin siinä oli sellainen ongelma, että jos päästi jostain sopivasta töyssystä tai jostakin, niin sitten tämä saattoi pakilta heittää vapaalle. Mutta täältä vaihtaa niin eteenpäin se ei ikinä heittänyt vapaalle, mutta en tiedä, olisiko se kulmasta ollut pikkasen eri tässä näin, kun se on aika kaukana täällä ja täällä se on vähän niin kuin suuremmassa, ehkä sen takia. Mutta joo, mä korjasin sen ongelman sillä lailla, että mä tasoitin ton taustan tosta ja laitoin tohon prikkoja vaan. Ja tuolla on tommonen lukkomutteri, mikä pitää niin kuin, tai jo kiristää ota vähän sen. Eli tässä on nyt kitkaa aika paljon. Niin tämä on tosi jäykkä tämmönen. Ja tämä ei itsestään liiku enää mihinkään. Mä saan sillä tuon ongelman korjattua sitten tuolta. Näköjään vähän näköjään löysällä vielä. No kiristää noita vielä kunnolla, mutta joo, ymmärrätte nyt varmaan miten mä tähän tein. Ja tämä toimii nyt aivan, eikä maksanut mitään käytännössä. Ei tähän mennyt kuin aikaa vaan. Ja tosiaan tuo lukkomutteri tuolla pitää tämän sopivassa kireydessä nyt. Ettei tää tässä mitenkään pysty heilumaan ja pomppimaan. Jos on teille mennyt järki tuohon suunnanvaihtajaan, niin kannattaa ehdottomasti tehdä. Ja jos se justiin pomppaa pois pakilta, niin sitten pitää nämä osat vaan uusia tänne. Tämä ei ollut hirveän kallista, oli jotain. Olisikohan tää ollut joku 50 € tämä palikka, tai vähän kalliimpi. Mutta se tuo isompi, se olisi joku 150 ulkomailla. Että se oli niinku huomattavasti kalliimpi. Mutta joo, se olisi tietenkin hienomman näköinen se, kuin tämä. Kai mä tähän niin kuin nupiin vielä askartele. Sattuu vaan tommonen löytyä tuolta noin. Sain ton tohon sitten laitettua. Mut nyt on lumihommiin tämä ihan älyttömästi parempi. Mä tohon jonkun lisävalon laitan vielä ennen kuin tulee älyttömät lumet ja
No, mä voin tehdä tästä uudempaa videota sitten myöhemmin, niin nähdään miten tää menee lumeen sun muuta näillä uusilla renkailla. Nyt ei lunta ole vielä kuin joku 5 senttiä, ei paljon pysty testailemaan, mutta näillä on pitoa aivan niinku eri mallina ja tämmöisellä traktorin tyyppisillä renkailla, kun vertaa niihin toisiin. Mutta juu, eipä tästä tän ihmeempiä. Morjens. No joo, on kyllä aivan älytön parannus tällä suunnanvaihtajalla nyt kun tän teki näin, niin tää helpottaa tätä hommaa ihan älyttömästi. Voi että enää kyyristellä ollenkaan. Tästä näin vaan. Tää on vähän nyt jollain tiellä nyt tuo tanko tästä. En tiedä minkälaisen nupin mä tohon keksin, niin pitää nyt katsoa, mutta tää on näin helppo vaan. Ei ajattele mennä kyykkyyn ollenkaan tai kyykistellä tonne. Voi selkä suorana vaan tästä tehdä hommia, niin tää kyllä niinku helpotti hommaa kyllä ihan älyttömästi. Mä voin kyllä ehdottomasti tätä hommaa suositella, jos jollakin on muuta samaa ongelmaa, että voituu tehdä lumihommia tämmöisellä vehkeellä. Niin tämä tosiaan kyllä tää helpottaa hommaa niinku aivan älyttömästi ja nopeuttaa. Ihan hyvin pitää nämä uudet renkaat nyt, että täällä on aika paljon tullut lunta nyt ja ei oo oikeastaan niinku mitään ongelmaa pidossa. Paitsi nyt kun peruuttaa, niin silloin voi vähän olla ongelmaa, mutta ei niinku muuten mitään. No lunta tulee aivan törkeästi. No juu, oli kyllä niinku erittäin toimiva tää parannus. Tää tankopatentti.